Oikein mukavan ja nyt vähän lämpimän puoleista kesälauantaita, vaikka nyt tässä loppuviikosta onkin vähän ilman aavistuksen viilenevään päin, niin äsken alkoi taas olemaan vähän aurinko porottaa paljon laajemmalla skaalalla. Ja tällä kertaa mä tein tämmöisen paljon hieman lyhyemmän videon liittyen tämmöiseen jo yli 20 vuotta Maikkarilla, eli MTV3:lla pyörineeseen siis Alatut elämät TV-sarjaan liittyen, mutta en suoraan siihen pääsarjaan liittyen, vaan tämän yli 20 vuoden aikana niin tämä sarja on tehty sekä ihan TV- että nykyään myöskin nettipuolelle kaikenlaisia oheisohjelmia, joita monesti se kutsutaan spin-off nimellä. Tällainen vähän kuin rinnakkaissarja tai semmoinen. Ja no, sanoin heti alkuun, että tämä spin-off-sarja, mitä mä tässä nostan esille, on sijoittuu kanssa pääosin tuonne niin kuin Pihlajan kadulle, jonka oikea tapahtumapaikka on Huvilakatu Helsingin Ullanlinnassa. On siellä tullut dallattua, joten suurin piirtein tiedän, missä päin Helsinkiä se on. Mutta se spin-off-sarja, jonka sisältö sopii hyvin tämän kanavan niin kuin profiiliin, on tämä tässä näkyvä Pihlaja Satu, joka tuossa pyöri vähän vajaa kahden vuoden ajan MTV3:lla tuossa kesä-heinäkuun aikoina, kuukausina. Ja siis niin kuin sanoin, tämmöinen spin-off-sarja, tämmöinen kanssa draamasarja, jossa siis tämä, että tässä sarjassa Ulla Taalasmaa, tässä on hän, Maija-Liisa Peuhun näyttelemä, sellainen katsoo kristallipallostaan, miten asiat olisivat saattaneet mennä, jos sarjan hahmojen tarinat olisivat eden menneet eri tavalla kuin pääsarjassa. Sarjassa esiintyy useita saa pääsarjasta jo poistuneita hahmoja. Ja muuten sanoin, niin 3 tuotantokautta ja 30 jaksoa, eli ei kauhean paljon loppujen lopuksi on tätä materiaalia tässä. Ja no, sama tunnari on, eli Anna Hanskin Tunteisiin on tunnarina niin kuin alkuperäisarjassa. Ja ensimmäisellä kaudella oli tällaista näyttelijä kaartia, no varsinkin sarjaa ehkä jo pidempään seuranneille tuttuja nimiä. Ja heti ekalla kaudella kesällä 18, joka oli melkoinen hellekesä kaiken kaikkiaan, niin silloin se sai ihan mukavasti katsoja vuoden aikaan nähden. Ja sitten toisella kaudella, jossa oli tällaisia hahmoja, ja mä tästä tätäkin tämä Saku Salin hahmon näyttelemä, tämä Jasper Pääkkönenkin teki niin kauan odotetun niin comebackin Salkkareihin, vaikka tuommoiseen spin-off-versioon. Ja no, ne joita kiinnostaa, niin tämä Pääkkönen kertoi tässä tuolla YouTubesta löytyvässä videossa, että hän purkitti kaikki hänen kohtauksensa yhden päivän aikana, ja hän ei ottanut tästä hänen palustaan Salkkareihin mitään palkkaa, vaan kaikki se rahallinen tuotto niin meni tämmöisen hyväntekeväisyyskohteeseen, jota mä en nyt enää muista, mikä se oli. Liittyy hyvin luontoasioihin, kun Jasper Pääkkönen on niissä paljon ollut viime vuosina mukana. Ja tämä kakkoskausikin saa ihan kivasti katsojia. Sitten oli tämä kolmas kausi, joka oli vähän rajumpi kuin noi 2 edeltävää kautta, niin jännää kyllä, täältä ei ole katsojalukuja löytynyt, mutta ainakin jonkin verran katsojia sai tuossa ensimmäisenä koronakesänä 2020. Ja mitä sitten ylipäätään tulee tämän ohjelman
ohjelman ideaan, että ennen tämmöisen jossitteluun, niin on tämä ihan mielenkiintoinen idea kyllä tässä. Ja tässä näkyy tämä Ulla Taalasmaan kristallipallo näkyy tuossa. Ja yleisesti ottaen, niin no, kuten sanoin, ihan mielenkiintoinen idea. Ja no, vaikka ymmärräsin vahvasti, että varsinkin kolmoskaudella niin katsojien määrä ei ollut ihan samaa luokkaa kuin kahdella ekalla, niin siltikin niin olisi ollut kiva, jos tällä olisi tullut jatkoa. Viime kesänä 2021, kuin myös tänä kesänä 2022, mutta no, päätetty on se, mikä päätetty on, että ei Vihle ja Sarulle enää neljättä ja viidettä kautta tule, ja siitä eteenpäin vielä. Mutta ihan mieleen, no, vähän kuin toista itseä, että oikein mielenkiintoinen idea, tosin ehkä tämä kristallipallo olisi voinut korvata jollain ehkä vähemmän omituisen oloisella, että jos, no, suoraan sanottuna olisi ollut kiva saada tämmöinen, jos ei nyt tämmöinen ihan akateeminen näkökulma, mutta vähän semmoinen vähän niin kuin enemmän järjellä selitettävä systeemi harrastaa tästä niin kuin kontrafaktuaalista ajattelua jonkun henkilöhahmon niin toisenlaisen elämänkäänteiden kohdalla. Mutta no, näin sitten on tehty ja sitten on tehty. Ja sitten no sen ohella, että näette tässä näitä Googlen kuvahaussa näitä Vihle ja Sadun tuotantokausilla olleita hahmoja ja näyttelijöitä, niin varmasti varsinkin salkkareita katelleille, varsinkin pitempään katelleille, ne tuttuja kasvoja ja henkilöitä on kuvissa näkyville. Ja tässä tietenkin on tämä paljon puhumani Jasper Pääkkönen Saku Salinin roolissa. Joo, hän on taas vain niin reppu selässä lähdössä jonnekin. En muista minne. No, toisaalta en halua ehkä spoilatakaan, jos näin jostakin vaikka löytyy nämä jaksot, niin jos haluaa katella, niin viittää lähteä hirveästi spoilailemaan. Mutta sitten lisäksi, niin kun sen verran haluan nostaa esille tämä Anna Hanskin tämä Tunteisiin biisi, niin oli tämän Pihlajasadun ja Sadun kuin myöskin tämän niin kuin oikeiden salkkareiden tunnari, niin mä ei ole kauankaan, kun mä luin lehtijutun, Anna Hanski kertoi, että kuinka tämä biisi päätösti tämän sarjan tämän salkkareiden tunnusbiisiksi 90-luvun lopulla, niin vaikka Anna Hanski on itse sanonut, että hän ei ole itse jaksoakaan katsonut salkkareita, niin siltikin hän jotenkin kokee, että hän on vähän niin kuin osa tämän sarjan tekijätiimi ollut nämä menneet vuodet. Niin. Joo, no, mielenkiintoinen homma, mutta ja sikäli ehkä hieman jopa vähän, en sanoisi ironista tai mitään, mutta jännä, että tämä Tunteisi biisi on semmoinen, että sitä aikanaan on Anna Hanski laulanut tuossa Tuttu juttu-ohjelmassa, oliko se just 90-luvun lopulla, että se on Tunteisiin biisi, niin, joka on tämmöinen kuin iskelmä biisi, on kumminkin saanut vahvaa tunnettavuutta tämmöisen nuorten sarjan kautta. Ja ne on nämä viiden maailman kiemurat ajoittain. Mutta vielä kerran sanon, että tämä Pihla ja Satu on omalla hyvinkin mielenkiintoisella tavalla niin kuin tämmöinen omanlaisensa vaihtoehtoisen historian henkinen tuotanto, ja olisi ollut kiva tänä vaikka tänäkin kesänä katella näitä, miten jonkun hahmon X elämä olisi voinut mennä toisella tavalla, mutta jatkoa sitten ei olekaan tulossa, ei. Näillä sitten mennään. Että joo, tämmöistä tällä kertaa, ja sen
sen lisäksi no näin tähän kanavaan liittyen, niin mä olen hyvin suoraan sanottuna kiitollinen niistä jo useista aika lailla, no useista ja katsontakerroista ja tykkäyksistä ennen kaikkea näihin mun YouTube Short tekeleisiin liittyen, jossa oli käytössä useampikin jääkaappimagneetti tuossa tuon juhannus viikonlopun aikana. Ja se on hyvin, ja varsinkin nyt tämän ihan viimeisin tekele ennen tämän tekeleen julkaisua, niin ne on toi Emirates jääkaappimagneettiin liittyvä juttu, että en tiedä, sainko selville YouTuben algoritmit vai kun kerran jo kun viime aikoina en ole hirveästi yksittäiselle videolle katsojia saanut, niin vaikka ollut näitä julkisvieraita ja näin päin pois, niin ja jännästi, niin tuommoinen 15 sekunnin YouTube Shorts tekeille, niin Emirates-yhtiöstä ja varsinkin se niin nimikko jääkaappimagneetista, niin äkkiäkin noinkin kivasti katsojia saa moniin mun viimeaikaisiin tekeleisiin verrattuna. Vielä kerran, niin paljon kiitoksia niin monista katsontakerroista ja tykkäyksistä viimeisten parin viikon aikana. Eiköhän jatketa samaan malliin. Mutta eipä tässä sen ihmeempää, että näin mä tästä vähän lyhyemmän tekeleeni niin lopettelen täällä sängyn päällä istuen ja sanon jo tässä jo, että ensi viikon maanantaina, eli ylihuomenna on luvassa kanssa ainakin videota. Tosin silloin ei ole aikajana useampaa pohditaan podcastia tulossa sille jatkoa, vaan ihan aivan muuta. Mutta vaikka nyt tässä kesäilmat on nyt mitä on, niin on lämmintä ja vähemmän lämmintä, niin siltikin niin kaikenlaista mielenkiintoista ja suorastaan jopa yllättävää on luvassa tämän kuukauden aikana. Siitä annan vahvan takeen. Mutta eipä tässä muuta kuin oikein paljon kiitoksia mukana olostanne. Olette niin sanotusti onlinein puolella ja tupetellaan lähiaikoinakin lisää oikein kivasti julkaistavasta materiaalista riippumatta. No, moro moro, moro moro ja moro moro. Joo.